jakso kileä. Ja nyt minulle tuli pikuinen virhe. Ei vaan siis minä. Mash up 2. Selvä. No ihan sama. Tekstuuripakkauksen. No laitetaan skin käski. Mash up. No ihan sama. Nyt minun täytyy tehdä pikkujutu. Ai niin, mutta varmaan kuulostaa tyhmältä, miten mä puhun näin nopeasti. Mä lopetan tämä puhuminen. Siis se timanttimaa on pikkusen muuttunut. Eikä se teitä paljon haittaa. Koska tää on niinku se parempi, et... Kato. Nyt mun täytyy aloittaa taas tälleen aika tyhmästi, että... Joo, eli laittoja. Joo. Niin, nyt Minecraft Studios, Eva siis Minecraft. No Jangi. No niin. Timanttimaa, se on ehkä. What? Mä täytyy kyllä katsoa. Joo, se on tämä. Lord. No ihan sama. Mulla olis pitänyt olla, mut... Ai niin juu, tää päivittyi, niin ehkä sen takia. Niin. Mä pelasin erään päivän pikkusen tätä taisimaan. Kun mä en ehtinyt tekemään YouTube-videota, niin mä tein tähän sitten tämmösen. Nyt tää päivitti pikkusen nimen enää löydä Esäkoski, semmonen ihminen äkiisen siinä. Mulla on muuten pieni keitto. Ja nyt se paratiisi-elämä alkaa. Juhuu! Ai. Oli kuulevan jotain. What? Älkää välittäkö mun pikkusista. Tai Junnulle puhuu. Inni. Nyt mä yritän etsiä sovellusta, kun se pikkukakara tuossa vaan puhuu. Pikkukakara, mikä pikkukakara? Olen. Sä et oo pikkukakara. No niin, hyvä nyt. Mä saan aina mitään. Oh! No. Kerran! Tapio! Hae! Swordi! Hae mun swordi. Ovi!
Nyt mulla on ainakin kirves. Te voitte päättää, menenkö mä mun entisen kotiin vai enkö. Te saatte päättää. Te. Juhuu! Kakao! Mä hakkaan täältä nyt puita. Mun mielestä on ärsyttävää. Nämä siivellä langit uuden rakennetaan. Mutta nyt joku hyvin hieno puu. Aha. Apua. Ai. Kertokaa miten mä pääsen. Kertokaa miten mä